vaan peremmälle. Tervetuloa meidän toimistolle. Aaron, hauska tavata. Ai sä luulit, että sä tapaat jonkun pomoista. Tää on mikä teet harjoittelu. Tommy, Arthur ja John on kiireisiä miehiä. Tai no, John siirtyi vastikään eläkkeelle näistä hommista. Kevymmille mullille. Mä oon toisen vuoden vedon välittäjä ja ikävä kyllä mulle nakitettiin nämä työhaastattelut myös, joten mä joudun haastattelemaan sut tänään. Aloitetaan käymällä läpi, minkälainen yritys tää on. Sä oot varmasti kuullut paljon tarinoita siitä, että on jonkinlainen rikollisjengi. Mutta mitä tahansa sä ootkaan kuullut, me ollaan täysin laillinen yritys. Aloitetaan työhaastattelu. Mikä sun tausta oli ennen tätä? Okei. Kirjanpitäjä. Loistavaa. Eli sä oot hakemassa meille vedon välittäjäksi raveihin. Ymmärsiks mä oikein? Tässä yrityksessä, vaikka sä oot vedon välittäjä, niin sulle saattaa tulla välillä erikoisia työtarjouksia. Kuulostaako tää semmoiselta, mihin sä olisit valmis? Hyvä. Tässä yrityksessä nimittäin me ei katsella mitään liiton miehiä, vaan me halutaan ihmisiä, jotka pitää suunsa kiinni ja tekee asioita. Onko sulla perhettä? Äiti, isä ja 3 sisarusta. Ennen kuin sä aloitat työt ensi viikolla, sun pitää katkaista välit niihin. Ai miksi? Tässä yrityksessä ei pärjää, jos kysyy liikaa kysymyksiä. Mutta koska sä oot tommonen utelias vili, niin sua varmaan kiinnostaa, mikä tää laite mun kynän päässä on. Tommy antoi käskyn, että jokainen työhaastattelu pitää nauhoittaa. Ja tää on hyvänä vinkkinä sullekin. Vaikka sä et tuu ekana vuotena näkemään pomoa, niin se kuulee, näkee ja haistaa kaiken. Sillä ei ole mitään väliä, miten fiksu sä luulet, että sä oot, koska pomo on aina 3 askelta edellä. Seuraavaksi mä haluaisin, että sä vastaat mulle yhteen kysymykseen. Katsos, niin kuin näet, mulla on tässä tämmöinen muistivihko ja kynä. Ne on sitä varten, että mä voin kirjoittaa asioita muistiin. Minkä takia sulla ei ole kynää tai paperia ja minkä takia sä et kirjoita näitä asioita ylös? Tässä firmassa asiat sanotaan vain yhden kerran. Toinen asia, mitä sä tuut tarvimaan tässä firmassa, on kello. Koska täällä me ei katsota myöhästymisiä. Okei, hyvä. Onko sulla italialaista taustaa sun suvussa? Ai minkä takia mä kysyn? Sanotaan näin.
että meillä oli vastikään pieni yhteen törmääminen italialaisten kanssa, mutta se on nyt hoidettu. Ei oo. Hyvä. Sitten seuraava kysymys, mikä ei suoraan sanottuna ole ongelma, mutta se halutaan tietää, on se, että onko sulla rikosrekisteriä, baaritappeluita ja näpistyksiä. Sen ei pitäisi olla ongelma. Sitten sä varmaan muistat sen lomakkeen, minkä sä sait, kun sä kerroit, että sä haluat tänne, jossa sun piti täyttää sun mitat, hattua ja takkia varten. Ai sä unohdit täyttää sen. Tää ei nyt ala kovin vahvasti. Erittäin heikko alku. Mä lähetän jonkun sun luo huomenna ja se ottaa susta mitat. Ai miten mä tiedän sun osoitteen? Huomenna 12.00. Okei. Aika on rahaa. Aika on rahaa. Ai saatko sä aseen? Ainoa ase, mitä ihminen tarvii, että se voi vallottaa maailman, on raha ja kynä. Muista aseista sun ei tarvii huolehtia vielä. Seuraavaksi mä haluaisin tietää, että ootko sä ikinä ollut tekemisissä hevosten kanssa. Ai sä olit armeijassa ratsuväessä. Tuu edes ajoissa töihin. Sitten seuraavaksi yleisistä hygienia- ja käytöstavoista. Kun susta tulee Peaky Blinder, niin sä pukeudut arvokkaasti joka päivä, kun sä astut ulos sun ovesta. Kaikki tietää, että sä oot yksi meistä. Sä peset hampaat 2 kertaa päivässä ja käyt 2 kertaa päivässä suihkussa. Koska kun sä oot yksi meistä, niin sä edustat koko organisaatiota, minne tahansa sä menit. Ja sillä alalla, millä me ollaan, maine on kaikki kaikessa. Viimeinen asia, mitä sä haluat tehdä, on häpäistä pomon. Koska kun sä hoidat asiat hyvin, sut palkitaan. Esimerkiksi viime kuussa mä sain erityisen tehtävän pomolta ja mä hoisin sen hyvin, kysymättä liikaa kysymyksiä. Ja mä sain pienen bonuksen. Se on kirjanpitäjän vuoden palkka. Eli pienenä vinkkinä vanhemmalta työntekijältä, pidä pää alhaalla ja hoida jokainen tehtävä ajallaan ja luotettavasti, niin sulla on kirkas tulevaisuus täällä. Pitemmittä puheitta. Me nähdään töissä. Mukavaa illan jatkoa.